Uutissiturust. Uutisameepana vähän Heikkilä, morjens. Itsepalveluyhteiskuntaan on siirrytty monilla aloilla ja tuttu on jo pankkitoiminnassakin monenlainen itsepalvelu. Tämä on tosin kaiken huippu, että Helsingissä oli jopa pankkiryöstö suoritettu itsepalveluna. Turhista palohälytyksistä saattaa joutua vastasuures maksamaan. Käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että jos jossain näkyy sauhuu, niin ei kannata esimerkiksi soittaa 112, vaan käydä soittamassa ovikelloa ja kohteliaasti tiedustelemassa, että oletteko huomannut, että teidän talo palaa ja onko teillä mitään sitä vastaan, että alettaisi tässä yhteistuumin suunnittelemaan palokunnan soittamista paikalla. Ekonomi Carsonin frouva sanoo, että heillä on niin sanottu sukupuolineutraali avioliitto. Mitä nyt joskus Carsoni harvoin kavereiden kanssa kaljalla käydessä koittaa hetken olla miesmäinen, mutta yleensä se menee noppiasta ohitte. Terve Sivvaa!